Väistäkää, väistäkää. Miehistä käsistä kiinni ja raapaminen sekin on vaihtoehto. Ei pidä ottaa vodkaa ennen toimenpiteitä. Tuu pihalla vaan. Vodka? Vääntäkö? Vodka? Ei oksentaa nyt jotain. I don't wanna know. Olen valmiina ampumaan, jos tilanne vaatii. Peruuttamaan. Kädet näkyvillä ja astuu pihalla. Makaan siihen. Makaan siihen, niin me autetaan. Tällä nyt tehdään. Se vähän on vielä tämmönen sekaavakko. Sormia takaisin. Sormia takaisin, joo. Tää tulee takaisin. Pitäkää hauskaa. Toveri komentaja. Otetaanko tuota? Parannetaanko? Tätä. No, kokonaan. Ei, iso. Ei. Konfia sportti. Open kohta. Ei oo. Suomen ratkaisu. Tuolla on miehiä apinut tietysti. Tarviiko Tomppa maski? Kannattais joo. Just in case they use smoke. No niin. Kyytiin vaan. Se on teidän, olkaa hyvä. Onko sama paikka? Joo. Samalle. Pulli hyvätelee. Ei mä laitan silmät auki, jos näette mitä tahansa liikettä, niin parikaa mieleen. Jos sä ammut Mika eteen, niin mä ammun tosta. Mä Joo. Mä hoidan myös tota kulmaa. Eikö mun ne GoPro päästä? Joo. Tää on niin eeppistä. Joo.
Saisi laittaa antiräitä tälle Geiger-tangerille, mitä sinne haluaa mennä. Niin ois voinut Igor ottaa niitä. Ei kaikki mene tuossa. Sinne vois mennä vaan yksi tyyppi, niin voidaan antaa tarpeeksi antiräitä ja mennäkö yhdellä vai? Varmuuden vuoksi yksi. No, kun me vaan yhdellä, niin menee vähemmän antiräitä. Monta se tarvitsee? Ja siis on kaivutaan tuolla. Valkoinen selle kaasunaamarin kanssa voi mennä. Joo, sitten tulee kaasunaamari. Ottakaa vähän sinne päin ajasta. Vaikka sanoa, että hengessä tulla ajaa vähän tonne. Joo. Eli jos. Godspeed. Katsotaan ja naurataan kun maailma palaa. Mysteerilaatikko! Mysteerimikiitin. Avaimesta kääntämällä. Sieltä löytyy jäsinpää. Rumpujen pärinää. Oi! Mikä siellä on? Mikä lottovoitto? No mut nyt mä kertaan paljon täällä on tällä. Mitä siellä on? Rahaako siellä on? Laskupalvelut eivät kuulu yllätykseen. Eikö? Siellä on ihan vitusti rahaa. Kannatti herätä. Oi vittu. Kannatti herätä. No niin pieni rahoja, jos meillä on näin pieni ennen näin. Oho. Noniin. Mitäs näillä Nyt pistetään pankki pystyyn. Ruvetaan juutalaisiksi. Antiradi. Taitaa olla viimeinen antiradi. Avanauhoja. Kaksi erilaista medikittiä. Okei, pelillinen tilanne noin äkkiseltään on se, että me ollaan suoritettu meidän prouppaukset sun muut tehtävät. Meille piti tulla enemmän tehtäviä pelijohdolta, ei kuulunut niitä, ollaan sanottu, että ilmoittautaa sitten kun on. Ainut vähäidenkä liidi, mikä meillä on se, että me saatiin se kolmannesta porauksesta selville, että tuolla suolla on se joku energialähde, jota siellä ei välttämättä oikeasti ole. Se voi olla, että se vaan on jatkoa varten, että me saatiin selville se. Mutta meillä ei tässä ole mitään suoranaista tehtävää enää noille, me halutaan sitä suosa lähteä haravoimaan, että onko siellä ehkä jopa fyysisesti se energialähde. Mä voin lähteä. Hiero siellä yksin. No, militari on siinä Gradin tornille linnoittautunut. Onko meillä mitään mahdollisuutta puhdistuttaa? Mennäänkö larvaan, kun siellä kuitenkin? No se olisi se Blue Ball. Ja larvassa on sitä radioaktiivisuutta, mutta mulla Ei Blue Ball kuin Red Eye. Niin kuin se Jasimi oli tehnyt. Annas mä satasen aikaisemmin. Mutta se vaatisi niitä etäpesäkkeitä, että me voitais käyttää sitä Red Eyeta siihen. Kerrankin tämmönen pyramidihuijas sitten se toimii. Tapahtuiko jonain vuonna vähän jotain sellaista? Joku vahvistava militarin radiota. Ei ainakaan toistaiseksi tietoa, ollaan nyt selvittää tää. Mitä se tarvii vahvistuksen? Mitä se tarvii vahvistuksen? Tarvii vahvistukset, että saadaan Joo, mutta mitä se tarvii, että sitä voi vahvistaa? Beats me. Joo, mäkään ei ollut saatu sitä vielä selville. Siis se tarvii vahvistaa sitä radiosignaalia. Joo. Pitäisikö siellä löydä voimakkaampi virta? Jotain säätöä tai muuta vastaavaa sellaista. Radio nimittäin tuolla noin tornissa. Nyt kun muuten tipahti meidän ukkoja, niin tuolla ehkä tarvitsisi vähän AK:n ohjaavaa kättä. Ja toi härpäke, mikä tuossa kiiltää, niin se on ainakin helvetin näköinen virtalähde. Mikä kiiltää? Tuolla mikä se hohti. Onko se tröspästietoa nyt? En osaa sanoa. On kello. Kello on peli vain. loppuu kello 19 ja kello on nyt 18.47. Hei, tehkää sillai. Te tiedätte virtalähteen. Joo. Todennäköisesti viekää se virtalähde tonne torniin. Sitä pystyy liikuttaa. Täh. Se on tuossa kylän takana heti tossa. Tai ei kylän takana, se on toi aida tuolla. Okei, joo. Pystyy sitä radio liikuttaa. Jos se radio roon.
Periaatteessa kyllä, siis se on niinku doable, se on aika pieniä juttuja. Käykää tuon tornissa, viettää sinne Virtalähteen luokse, katsotaan mitä tapahtuu niinku pelin lopussa. Joo. Joo. Yes. En tiedä yhtään mitään. Joo, mikä? Kokeillaan onnemme. Joo. Piikkerille. Mitä tapahtuu? Viitsareli torniin. Kummassa tornissa se oli, Tykäri? Joo. Joo. Kummessa. Joo, heittäkää tänne. Me käydään työntää se tonne Virtalähteeseen. Joo. Wow. Joo, mä nappaan. Oh, se jäi. Ah. Ilmeisesti sieltä tulee väkeä. Saatko sä selkää? Joo. Tuo ainakin tää. Mä voisin. On se. Pari vuotta myöhemmin semmoista lankesta radistin näkee. Yes. Joo. Mennäänkö me tästä siis? Hah? Mihin? Tähänkö kiinni? Joo, riippuu kajon varmaan. Ei kyllä, että sä varmasti on kiinni tuohon. Mitä tuokseen? Mikä muuta kiinni? Tuo radio muka tuohon. Radio kiinni. Joo. Okei, yksi poisto pahuri. Toista. Hei! Joo, se oli just äsken kikkosen. Me vähän niinku kytkettiin tää radio kiinni tähän. Me tiedetään, että tossa on vetästy virtaa. Mitä tapahtuu? Pitäkää sen viimeiseen asti hollilla hyvä. Selviä peliä. Miten se on se jäsenä on tapahtunut sen jälkeen, kun me käytiin vähän gradissa perseelle. Joo. Mikä tää radiojuttu on? Se on militarin radio, ne ilmeisesti koittaa saada, olisiko Sonen ulkopuolelle yhteyttä tai jotain. Eka fräki! Tuota. Viikossa. Joo, viikossa. Puskee tonne mäen päälle. Joo. Mitä? Oppa Rene!